Tuomas, mikä pistää Tuomaksen säveltämään noita biisejä, mikä pistää Tuomaksen kirjoittamaan tommosia sanotuksia. Niin. Mikä se on? Kuka sen tietää? Ei varmaan Tuomas tiedä itsekään. Onko se menestys? Emme usko, koska se ei koskaan missään vaiheessa ollut se asia, minkä takia tehdään musiikkia. Tai minkä takia Tuomas tekee musiikkia. Miksi se säveltää, sanottaa. Mikä sitten voi olla? Kaipuu. Mut mihin? Niin. Tää on se, mitä me sulta kysyt. No just niitä kysymyksiä just tässä silleen, niin kun, no aina sitten siinä vaiheessa, kun levy on tehty, niin esimerkiksi muistan, kun sain tuon uuden Century Child-levyn kotiin, niin siinä lueskelin levyn tekstit läpi ja heti tuli semmoinen olo, että silleen, on pakko soittaa Tuomokselle. Nyt sillä pojalla menee huonosti silleen, että mitä meidän Tuomokselle on tapahtunut. Ei se näin katkera ollut aikaisemmin. Jos niin meinaa tehdä jotain sellaisia biisejä, niin kuin esimerkiksi Tuomas tekee, sävellyksiä ja kokonaisuuksia, niin pakko siinä olla joku niin sellainen suurempi voima, mikä sitä niin ajaa tekemään sen. Just joku tällainen vahva tunne, kaipuu tai rakkaus tai joku vastaava. Jos se saisi joskus niin Herra Jumala täytettyä sen viimeisen halunsa, niin eihän sen jälkeen, mitä se voisi tehdä? Mikä seuraava levy olisi? Eihän se olisi Herra Jumala yhtään mitään. Se olisi niin kuin vailla tarkoitusta. Nightwish. Me kaipaa hirveästi semmoista oikeanlaista tasapainoa kaikkeen, mitä me teen. Siis omaa elämäni. Me kaipaan nimenomaan sellaista, että mua ei tarvitsisi olla niin stressantunut koko ajan kaikista asioista. Me kaipaan sitä tunnetta, että me pystyy olemaan, kaipaan sitä tunnetta, että olisi onnellinen ja pystyisi antamaan itselleen, pystyisi olemaan itsestään ylpeä, pystyisi antamaan itselleen omat mokat anteeksi. Se tasapaino, semmoinen sopivallainen tasapaino, ei rutiini, ei missään rutiini, mutta sopivallainen tasapaino kaikessa mitä teet. Sitä me oon hakenut viimeiset 10 vuotta ja en ole vielä löytänyt, sitä me kaipaan kaikkein eniten. Ajattelen joku biisi Getsemane, tai siis se loppukaneetti mikä siinä on. Se on niinku, menee ihan äärimmäisen henkilökohtaisuuksiin. Mut silti se on siellä ja se paranti omaa olotilaa hirveästi. Ei siltä ole kyllä paljon mitään jätetty pois. Voi sanoa, että melkein kaikki. Tai sitten joku biisi Evergreen. Sekin on niin henkilökohtainen sellainen niinku tunteiden kautta kaipauksen vuodatus tietylle ihmiselle. Se on niinku kaikki siellä. Jos yhden asian saa pois päivärissä, niin varmasti tulee jotain uutta. Siinä vaiheessa kun ei tule enää mitään uutta, niin varmasti tulee Nightwishin enää uutta. Ei mikään! Minua on aina, musta tulee hirveen kärtsy, kun mulla on alhainen verensokeri. Niin. Vituttaa minua aika usein, mutta ei vituta enää niin paljon kuin vuosi sitten. Vuosi sitten vitutti ihan jatkuvalla syödä. Aina kun artisti tekee työtä, olisi se sitten maalaustaiteilija, muusikko, näyttelijä, kuka tahansa, niin aina se suoritus, mitä se taiteilija tekee, niin jollain tavalla heijastaa artistin sen hetkistä mielentilaa. Ihmissuhteet ei niinku onnannut millään ja muutenkin oli jatkuva semmonen itseinho päällä ja tuli ajateltua hirveästi asioita. Sitten siihen päälle vielä tää bändihomma. Tuntuu että tosiaan kaikki kaatuu päälle. Ja sitten tiedettiin, että studioon pitäisi mennä tuossa joulukuussa tekemään demoa. Teepä tässä biisejä.
Niin semmoisessa mielentilassa niin biisit tulee sellaisia niin kuin ne on. Minä olen yhden kerran lopettanut tämän bändin. Se tapahtui syksyllä 2001. Nightwish. Hirveän huono itsetunto. Se on mun varmaan elämän suurin tragedia. Tai ainakin syy kaikki nuo elämän tragedia. Mulla on hirveän huono itsetunto eikä hirveästi arvosta mitä itse tee. Mutta Nightwish on semmonen juttu, että välillä tulee aina sellaisia värähdyksiä, että oikeasti mä teen jotain hyvää. Ja mä oon saanut niinku aikaan se mitä mä oon ideoinut. On aiheuttanut muille ihmisille tässä ympärillä niin paljon hyvää. Siihen lisäksi vielä tällaiset fanit, jotka sanoo, että teidän musiikki on aina, joka pitää minua elossa tai pelastanut itsemurhalta ja niin edespäin. Että oikeasti mä oon tehnyt jotain hyvää tämän maailman eteen. Mä oon huomannut, että mun niinku viimeisenätkin viattomuuden rippeet alkaa olla mennyttä. Kahdessa asiassa mä oon pystynyt se säilyttämään. Mä oon ollut aina uskollinen ja toinen on se, että mä oon ollut aina ollut rehellinen musiikin suhteen. Ja niistä kahdesta en tingi. Jos mun laitetaan ois, niin elämä olisi kyllä vielä raskaampaa. Että musiikki itsessä on niin ihana asia, kaunis asia. Tällä hetkellä kyllä bändin yhteishenki on niin loistava ja parempi kuin koskaan. Ei pelkästään Markon takia, vaan ihan muuten. Nightwish.